Korani ohjelman jakso 42. Viime kerralla pääsimme Lukmanin suuraan, josta tällä kerralla jatkamme ja etenemme kumartamisen suuran kautta ryhmien suuraan. Paikalla ovat edelleenkin asiantuntijamme imami Anas Hasari ja professori Jaakko Hämeenantila. Viime kerralla tosiaankin aloitimme jo Lukmanin suuran, josta nyt jatkamme mitä näkökohtia haluaisitte nostaa esiin? No mulle siitä Lukmanin suuresta nimenomaan olisi ehkä, ehkä semmoinen asia, jonka haluaisin nostaa esille itsessään tuon suuren nimi. Ja tämä Lukmanin hahmo, joka on oikeastaan varsinaisesti oli, oli äänessä ikään kuin meidän edellisessä jaksossamme. Mutta kun tämä koko suuren kerran, kerran liittyyn, hänen liittyen, voisi hänestä sen verran todeta, että hän kuuluu tällaiseen pienen ryhmään niitä Koranin hahmoja, joilla ei ole selkeitä vastinetta, niin kuin esimerkiksi kristillisessä ja juutalaisessa perinteessä, että Koranihan kertoo paljon Mooseksesta ja Abrahamista ja Nooasta ja kaikista niistä hahmoista, jotka niin kuin lännessä ovat sitten niin kuin, tätä kristillistä, raamatullista perinnettä. Sitten joukossa on pari arabialaista hahmoa, Sal, ja jotka, jotka eivät sitten suoranaisesti assosioidu mihinkään meidän, meidän niin kuin, välittömästi tunnistamaamme. Mutta sitten Lukman on melkein oma tapauksensa siellä, että hän jää hyvin, hyvin niin kuin huonosti tunnetuksi hahmoksi. Että hänen, hänen ei koransäänestä ei kerrota juurikaan muuta kuin mitä me viime jaksossa kuultiin. Ja sitten vastaavasti hänestä on jonkin verran sellaista perimätietoa, että kukaan on oikeastaan oli. Ja ko kommentaarit jonkin verran selittää, häntä, pidetään tällaisena pitkään eläneenä myyttisenä viisaana. Mutta hän on kyllä minusta siinä kiehtova tiedämme niin vähän, että olisi kauhean hauska, jos meillä olisi jotain lähteitä, joten avulla tiedettäisiin enemmän, mutta vä- kovin se jää tuo ymmärryksemme siitä, kuka ei mikä tämä Lokmaan, jonka mukaan suuraan nimensä saanut, että kukaan oikeasti oli. Niin, Lokmaan viisas on tunnettu, että ei, ei, ole mikään perimätiedossa, että hän olisi profeetta, vaan, vaan viisas ihminen, joka oli uskova. Ja samalla tavalla, kuten meillä aikaisemmin Luolan suurassa ollut hahmo, se hyvä mies, joka tapasi Moosesta oli nämä tehtävät siellä, niin saman tasoisena tietyllä tavalla. Mielenkiintoista, että, että tämä suora keskittyi opettamiseen, niin, niin nähdään, miten, miten hän viime jaksossa keskusteli ja opetti hänen pojansa, miten uskoa, miten toimia, miten olla käyttäytyä, miten puhua rauhallista puhua, eikä, eikä vaan <laughs> korkealla äänellä ja niin edelleen. Eli tämmöiset hyvät tavat alkaen uskosta, päättyen tapoihin, hyvin tapoihin. Tämä että, että oli siis sen takia merkittävä suora myös ä, kasvatuksellisesti. Ja tämän suuran sitten, mikä meillä tässä jaksossa, sen, sen loppuosa, niin nähdään tämä viimeinen jae, nämä asiat, joita ainoastaan Jumala tietää eikä kukaan muu, muu, tiedä, niin Jumala tietää, milloin hetki tulee. Hän lähettää sateen. Hän tietää, mikä on kohduissa. Kukaan ei tiedä, mitä hän ansaitsee huomenna. Paitsi Jumala, kukaan ei tiedä, missä maassa kuolee. Viisi asiaa. Kukaan ei voi väittää, että hän tiedä, milloin joku ja missä kohdassa on ja mikä tässä kohdussa elää. Ja kohdussa ei tarkoita sitä, että nykyisin voidaan sanoa, että toi tyttö tai poika, se ei tarkoita sitä, vaan tarkoittaa kaikki tästä elollisesta, joka nyt on syntymässä tai kohta syntymässä. Niin Jumala tietää kaikki siihen liittyen, että, että nämä on asiat, joita ainoastaan Jumala tietää, ei kukaan muu. Korani on opettaja yli viimeistä hetkestä aika niin kuin, tavallaan niin ristiriitaisesti, että toisaalta se on hyvin vahvasti läsnä Koranissa. Korani puhuu paljon siitä viimeistä hetkestä, millainen se on, sitä kuvaillaan ja kaikkia tapahtumia kuvaillaan, jonkin verran kuvaillaan jopa näitä niin sanottuja ihtoja, eli niitä asioita, jotka tapahtuvat ennen viimeistä hetkeä. Mutta samaan aikaan Korani on tarkka siitä, että todellakin tuo tieto viimeistä hetkestä, se on vain Jumalalla, että jopa perimetiedossa sanotaan, että jopa enkelitkään eivät tiedä milloin tulee viimeinen hetki. Ei ihmistä nyt puhumattakaan. Eli Koranin sanoma on vahvasti se kun eskatologinen sikäli, että viimeistä hetkeä niin kuin vahvasti odotetaan. Se on vahvasti siellä ajatusmaailmassa läsnä. Mutta saman aikaan se on sikäli pikkusen etänytetty. Että nyt kukaan ei rupea sanomaan, että se nyt on ensi vuonna tai tässä vielä viisi vuotta ollaan tai viisi sataa vuotta. Vaan se, se kuitenkin jätetään sitä roikkumaan sinne tulevaisuuteen niin kuin Jumalan tiedon varaan. Hyvä. On varmaankin... Hyvä hetki siirtyä kumartamisen suuraan. Mitä kuulijan tulisi tästä suurasta ajatella mielestänne? Siinä on alkupuolella yksi näistä lukuisista Koranin näistä luomiskohtauksista, eli missä, missä puhutaan luomisesta. Ja tässä kohtaa on ehkä sikäli mielenkiintoista, että siinä ensin todetaan, että Jumala on kuudessa päivässä luonut taivaan ja maan ja kaiken, mitä niiden välissä on. Eli kaiken, sikäli tämä samanlainen ajattelutapa kuin Mooseksen ensimmäisessä kirjassa niin sen selkeän todista, todetaan, että niin kun, tai puhutaan siitä päivästä, jonka pituus on teidän laskuin, eli ihmisten mukaan, mukaan tuhat vuotta, että se myöskin selkeästi tuodaan esille tuo sama ajatus, mikä on sekä ja uskossa ja juutalaisuudessa, joskaan ei, ei siellä raamatussa, että tuo luomisen aikakin, se on kuusi päivää, mutta ne päivät eivät ehkä ole niin kuin sellaisia meidän päiviämme, että ikään kuin se suhteellisuus, Luomisen ajankohdan suhteellisuus nostetaan esille ihan tällä niin pyhän kirjan tasolla, niin kuin sen on tulkintaperinteissä muillakin uskonnoilla kyllä. Koska se, se esimerkki tuosta liittyen käskystä. Käsky vie taivasta maahan ja, ja takaisin sat, tuhat vuotta. Toisessa kohdassa myöhemmin tullaan lukemaan äh, ja kuuntelemaan, että, että äh, enkelit kulkevat päivässä, joka, jonka pituus on 50 000 vuotta. Ja, eli, eli, eli päivä on todella suhteellinen, ja, ja se, että joku sanoi, että nämä ää, kuusi päivää on, on samat kuin meidän päivät, niin ei pidä paikansa, vaan ne on ajanjaksoja, ja niiden pituus tuntee ainoastaan Jumala. Mm. Enkeleistä puhuen, tässä alkupuolella esiintyy muuan hyvin vaikuttavalta, suorastaan pelottavalta tuntuva hahmo, nimittäin kuoleman enkeli, jolle ää, muistaakseni jakoon ja sitten nyt sellaisessa on myöskin nimen Asrael tai jotakin sen kaltaista. Mitä tästä kuoleman pitäisi todeta tässä yhteydessä? No ihan tarkasti tässä yhteydessä ei tietenkään voi hirveän paljon siitä todeta. Korani ei kauhean yksiselitteinen ole tämän kuoleman enkelin suhteen, mutta tietysti myöhempi perimetietoista kertoo, että kertoo enemmänkin kuoleman enkelistä ja hänen toiminnastaan, että pohjimmiltaan jokaisen ihmisen kun ihminen kuolee, niin se on sitä, että tuo kuoleman enkeli hoitaa virkaansa ja tulee kokoamaan sen, sen ihmisen sielun sitten luokseen. Ja tällä tavalla kuoleminen on, on etukäteen säädetty ja sekin vain jälleen kerran Jumalan tiedossa oleva, oleva asia. Ja sitten, sitten kun, kun tulee se aika, niin sitten Jumala lähettää kuoleman enkelin, enkelin tekemään työtä. Ja tästä on paljon myöhempiä kertomuksia siitä, kuinka, kuinka esimerkiksi mies, mies kauhuissaan pakeni kaupungista toiseen sen takia, että kun hän törmää törmää toisessa kaupungissa kuoleman enkeliin ja sitten hän menee pakoon toiseen kaupunkiin, jossa puolestaan kuoleman enkeli kertoo sitten myöhemmin, että hän oli hyvin hämmästynyt, kun hän tiesi, että hänen piti korjata tämä toinen henkilö, henkilö niin sanotaan, vaikka Bagdadissa ja tavattiinkin Esfahanissa ja hän ihmetteli, miten tämä sama henkilö voi olla toisessa paikassa, kun sen pitää kuolla siinä toisessa ja niinpä tämä sitten kiirehti kuolemaan sitten tämä henkilö. Joo, tämä tarina, mä, mä tunnen vähän ehkä toista tarinaa, tai toinen hädit liittyen tähän, että, että kuoleman enkeli oli Solomonin luona, ja tämä mies myös oli Solomonin luona, ja sattumalta että mies näki, näki kolmannen enkeli, kun, ja katsomassa häntä ihmeellisellä tavalla, niin pelon takia, niin hän pyysi Solomonilta, joka hallitsi Jinnea, siirtämään häntä Kiinaan, niin sitten hän sanoi, okei, okay. hän lähetti häntä Kiinaan, ja Kuoleman enkeli tuli takaisin, niin Solomon sanoi, sanoi, hänelle, että miksi pelotit häntä niin paljon. Sanoi, että mä vaan ihmettelin, kun hän istuu sinun luona ja hänen, Jumala käski ottamaan hänen äh, talteen tuolla Kiinassa, niin mitä hän odottaa täällä, niin miten, miten, hän toimi. Niin siinä, siinä oli se äh, perimätiodossa tunnettu, tunnettu tarina, mutta kuitenkin äh, kuoleman enkelin nimestä niin ei ole vahvaa vahva kertomus. Jotkut sanovat Israelin, mutta ei, ei, ei ole mitään sellaista vahvaa muuta, että kun hän on kuoleman enkeli. Ja hänen tehtävänsä todella on ottaa talteen ö, jokaisen sielu. Niin ö, perimätieto myös kertoo, että hänellä on auttajia, enkeliauttajia, jotka valmistavat sitä. Ja sitten ö, kun sielu on kerätty kurkkuun, niin sitten hän sitten ottaa sen. Joku ihmetteli, että kun monet kuolivat samalla hetkellä, niin miten hän teki kyllä. Hänen kyvynsä ei ole, hän on enkeli, hän ei ole kuin ihmiset. Etti Et hoitamaan <laughs> ja valitettavaa monessa paikassa ympäri maapallon yhtä jo. aikaa. Hmm. Siinä myö hiukan myöhemmin tulee sitten myöskin yksi näistä hyvin konkreettisista helvettikuvauksista, että Koranissa on niitä paljon ja varsinkin tässä Koranin loppupuolella niitä, niitä tulee paljon, paljon vastaan. Mutta tässä on yksi me minusta on aika tällainen, niin näyttävä, nimenomaan realistisuudessa näyttävä kertomus siinä, kun kerrotaan, että kun syntiset yrittää, yrittää niin kiivetä pois helvetin tulesta, niin heidät työnnetään takaisin sinne. Se on hyvin konkretisoitunut, että siellä, siellä on helvetissä no islamilaisen käsityksen mukaan, nimenomaan jo Koranin käsityksen mukaan, tietty määrä enkeleitä, joiden tehtävä on työnnellä sitten ikään kuin talikoilla syntiset takaisin sinne rangaistustaan kärsimään. Siirtykäämme eteenpäin ryhmien suuraan joka vielä tässä jaksossa ehtii alkaa ja edetäkin jonkin matkaa. Öö, miten tähän ryhmien suuraan pitäisi uppoutua? Öö, ryhmien tai, tai liittoutuneiden suura, se puhuu liitto, liittoumasta, joka, joka tuli öö, Metinä vastaan, mutta öö, se on Metinalainen suura eli Metinan vaiheen, vaiheen suura. Siinä on paljon lakikysymyksiä, säännöksiä, alkaen siitä, siitä, tavasta, millä joku väittää vaimonsa äh, ikään kuin olet, olet kuin, minulle kuin äiti. Joku, joku sanoo vaimolle, niin, niin äh, keskustellessani äh, romanien kanssa, niin hän sanoi, että, että, heillä on, on ollut tämmöistä tapaa myös heillekin. Tähän päivän saakka jotkut äh, heimolaiset sanovat samoja, samoja, mutta tässä on yksi sääntö liittyen tähän asian avioliitossa. Ja äh, myös liittyy selkeä sääntö näistä otto ottolapsien nimemisestä heidän isiensä mukaan, eli adoption kohdalla, niin edelleen adoptoitu lapsi on säilytettävä hänen isänsä nimi, isänsä sukunimi ja niin edelleen, että ei, ei muuteta, että, niin, että, että, että eivät suvut sekaantuisi keskenään. Ja tämä on tärkeää, että mikä on aikaisemmin, on aikaisemmin, mikä on nyt, on nyt Ja äh, tässä myös on tärkeää, että, että profeetan vaimot ovat uskovaisten äidit, eli heidän suhde äh, muihin muslimeihin on kuin äidin suhde, että ne eivät ole äh, sitten äh, jokainen meistä kun puhuu, niin meidän äiti, äh, Aisha meidän äiti, Khadija meidän äiti ja niin edelleen. Ja äh, näin ollen sillä myös on siihen liittyviä sääntöjä. Nämä on esimerkki näistä säännöistä, jotka tullaan. Tämä on täynnä sääntöjä tässä, tässä suurassa. Myös myöhemmin äh, tulee äh, ehkä ensi jaksossa niin sitten säännöt liittyen äh, päänpeittoon äh, naisten kohdalla ja niin edelleen. Hyvä, kiitoksia. Kuuntelemme tämänpäiväisen luennon joka alistuu Jumalalle ja tekee hyvää, on tarttunut tukevaan kädensijaan. Jumalan luo kaikki palaa. Älköön sinua surettako, jos joku heistä ei usko. Meidän luoksemme on kaikkien palattava ja me kerromme ihmisille, mitä he ovat tehneet. Jumala tietää, mitä ihmisen mielessä liikkuu. Me annamme uskottomien nauttia hetken aikaa ja sitten pakotamme heidät ankaraan rangaistukseen. Jos kysyt heiltä, kuka on luonut taivaan ja maan, he vastaavat: Jumala. Sano: Kunnia Jumalalle. Useimmat heistä ovat tietämättömiä. Jumalalle kuuluu kaikki, mitä taivaassa ja maassa on. Jumala on vauras, ylistetty. Vaikka kaikki puut muuttuisivat kyniksi ja meri olisi mustetta ja saisi lisäkseen seitsemän muuta merta, eivät Jumalan sanat ehtyisi. Hän on mahtava, viisas. Ei teidän luomisenne ja henkiin herättämisenne ole sen vaikeampaa kuin yhden sielun luominen. Hän on kuuleva, näkevä. Etkö näe, kuinka Jumala antaa yön päättyä päivään ja päivän yöhön, ja kuinka Hän on laittanut Auringon ja Kuun kulkemaan radallaan? Kaikki kulkevat kohti määräaikaansa, ja Jumala tietää, mitä te teette. Näin on siksi, että Jumala on totuus. Mutta ne, joita te rukoilette hänen lisäkseen, ovat valhe. Jumala on korkea, suuri. Etkö näe, kuinka laivat kyntävät merta Jumalan armosta, jotta hän näyttäisi teille merkkinsä? Siinä onkin merkkejä kaikille kärsivällisille ja kiitollisille. Kun aalot vyörivät katoksina heidän päälleen, he rukoilivat yksin Jumalaa, mutta kun hän on pelastanut heidät maalle, toiset heistä ovatkin saitoja kiitoksessaan. Vain petolliset ja kiittämättömät kieltävät meidän merkkimme ihmiset, pelätkää Herranne ja kavahtakaa päivää, jona isä ei voi auttaa lastaan eikä lapsi isäänsä. Jumalan lupaus on tosi. Älköön tämänpuoleinen elämä johdattako teitä harhaan, älköön tuo petollinen saako teitä luulemaan väärin Jumalasta. Jumalalla on hallussaan tieto viimeisestä hetkestä. Hän lähettää sateen ja hän tietää, mitä nainen kohdussaan kantaa mutta yksikään sielu ei tiedä, mitä seuraavana päivänä ansaitsee, eikä missä maassa kuolee. Jumala on tietävä, viisas. 32. Kumartamisen suura. Jumalan armeliaan armahtajan nimeen. A. L. M. Kirja, jota ei voi epäillä ja joka on maailman Herran lähettämä. Väittävätkö he lähettiläämme sepittäneen sen itse? Ei. Sinun Herrasi on lähettänyt totuuden, jotta varoittaisit kansaa, jolle ei ole tullut varoittajaa ennen sinua, ja jotta he kulkisivat oikealla tiellä. Jumala on kuudessa päivässä luonut taivaan ja maan ja kaiken, mitä niiden välissä on. Sen jälkeen hän nousi valtaistuimelleen. Teillä ei ole hänen lisäkseen muuta suojelijaa tai puolesta puhujaa ettekö te ota varoitusta vastaan? Hän säätää kaikki asiat taivaan ja maan välillä, ja hänen käskynsä nousee hänen luokseen päivässä, jonka pituus on teidän laskujenne mukaan tuhat vuotta. Hän, mahtava, armelias, tuntee salaisuudet ja julkiset asiat, ja hän on tehnyt taiten kaiken luomansa. Hän loi aluksi ihmisen savesta ja asetti sitten hänen lisääntymisensä vähäpätöisen siemenen varaan. Hän muovaa ihmisen sopusuhtaiseksi ja puhaltaa häneen henkensä. Hän on antanut teille kuulon, näön ja ymmärryksen. Olette pati kiittämättömiä. He sanovat, luotaisiiko meidät uudestaan, kun olemme kadonneet maahan. He vain eivät usko kohtaavansa herraansa. Sano, Kuoleman enkeli, joka on määrätty huolehtimaan teistä, korjaa teidät huomaansa, ja sitten teidän on palattava herranne luokse. Kumpa näkisit, kuinka syntiset seisovat pääpainuksissa herransa edessä? Herramme, me näimme ja me kuulimme. Anna meidän palata takaisin, niin me teemme hyvää. Nyt me olemme varmoja uskossamme. Jos me tahtoisimme, me johdattaisimme jokaista sielua. Mutta nyt sanani käy toteen. Minä täytän helvetin jinneillä ja ihmisillä. Maistakaa nyt rangaistustanne, kun kerran unohditte, että tämä päivä odottaa teitä. Mekin unohdamme nyt teidät. Maistakaa ikuista rangaistusta tekojenne takia. Ne uskovat merkkeihimme, jotka vaipuvat kumartain maahan ja ylistävät herransa kunniaa, kun heitä muistutetaan siitä. He eivät ole ylpeitä. He jättävät vuoteensa rukoillakseen Herraansa peläten ja toivoen, ja he jakavat siitä, mitä olemme heille antaneet. Yksikään sielu ei voi käsittää sitä autuutta, joka heille on varattu palkaksi heidän teoistaan. Olisivatko uskovat samanarvoisia kuin syntiset? Eivät he ole samanarvoisia. Ne, jotka uskovat ja tekevät hyviä töitä, saavat sijansa puutarhoissa, joissa he saavat asua sen takia, mitä ovat tehneet, mutta syntiset saavat sijansa tulessa. Aina kun he yrittävät päästä sieltä pois, heidät työnnetään takaisin ja heille sanotaan, maistakaa nyt tulen rangaistusta, jonka te kielsitte. Suurimman rangaistuksen lisäksi me annamme heidän maistaa tämänpuoleista rangaistusta, jotta he kääntyisivät. Kuka on suurempi pahantekijä kuin se, joka kääntyy pois, vaikka hänelle on näytetty varoituksena hänen herransa merkkejä? Me kyllä kostamme syntisille. Vuosekselle me kirjan. Älä siis epäile herrasi kohtaamista, ja teimme siitä johdatuksen israelilaisille. Jotkut heistä me asetimme johtamaan kansaansa käskyjemme mukaan, sillä he olivat kärsivällisiä ja uskoivat varmasti merkkeihimme. Ylösnousemuksen päivänä Herrasi ratkaisee heidän kiistansa. Eikö edes se, kuinka monia sukupolvia olemme hävittäneet ennen heitä, johdata heitä, vaikka he saavat kulkea näiden muinaisilla asuinpaikoilla? Siinä on merkkejä. Eivätkö he siis kuuntele? Eivätkö he näe, kuinka me ohjaamme veden autiolle maalle ja kasvatamme sen avulla kasveja, joita he ja heidän eläimensä voivat syödä? Eivätkö he katsele? He kyselevät, milloin tämä ratkaisu koittaa, jos väitätte puhuvanne totta? Sano, ratkaisun päivänä uskottomia ei enää hyödytä uskoa, eikä heille anneta lykkäystä. Käänny heistä pois ja odota. Hekin saavat odottaa. 33. Ryhmien suura Jumalan armeliaan armahtajan nimeen. Profeetta. Pelkää Jumalaa, äläkä tottele uskottomia ja teeskentelijöitä. Jumala on tietävä, viisas. Seuraa sitä, mitä Herrasi sinulle ilmoittaa. Jumala tietää, mitä te teette. Luota Jumalaan, sillä hän on riittävä suojelija. Jumala ei ole asettanut kenenkään rintaan kahta sydäntä, eikä hän ole tehnyt puolisuanne, josta te sanoudutte irti äidiksenne, eikä ottopoikaanne oikeaksi pojaksenne. Tämä on vain teidän puhettanne, mutta Jumala puhuu totta ja hän johdattaa oikealle tielle. Kutsukaa ottopoikaa hänen isänsä mukaan, se on Jumalan edessä oikeudenmukaisinta. Jos ette tiedä hänen isänsä, hän on uskon veljenne ja suojattinne. Ei teille lasketa synniksi sitä, missä erehdytte, vaan ainoastaan se, mitä teette harkiten. Jumala on anteeksi antava, armelias. Profeetta on lähempänä uskovia kuin he toisiaan, ja hänen vaimonsa ovat heidän äitejään. Sukulaiset ovat Jumalan kirjan mukaan lähempänä toisiaan kuin uskovat ja kodeistaan paenneet keskenään. Myös suojattinne ovat teidän läheisiänne, jos haluatte tehdä heille hyvää. Näin on kirjoitettu kirjaan. Me olemme tehneet sopimuksen profeettojen, sinun, Noan, Abrahamin, Mooseksen ja Jeesuksen, Marian pojan kanssa. Me olemme tehneet vankan liiton heidän kanssaan, jotta hän voisi kysyä hurskailta heidän hurskaudestaan. Uskottomille hän on valmistanut tuskallisen rangaistuksen. Uskovaiset, muistakaa Jumalan teille osoittamaa armoa, kun joukot marssivat teitä kohti, ja me lähetimme niitä vastaan tuulen sekä joukkoja, joita te ette nähneet. Jumala näkee, mitä te teette. He kävivät teidän kimppuunne ylä ja alapuoleltanne ja teidän katseenne harhaili, sydämenne nousi kurkkuun ja te jo haudoitte jumalasta vääriä luuloja. Silloin uskovat joutuivat koitukseen ja heitä järkytettiin. Teeskentelijät ja ne, joiden sydäntä kalvaa tauti, sanoivat Jumala ja hänen lähettiläänsä ovat luvanneet vain tyhjiä. Osa heistä sanoi. Jatrimilaiset, ette te pysty pitämään asemianne. Kääntykää pakoon. Osa heistä pyysi profeetalta lupaa lähteä pois ja sanoi, meidän talomme ovat vaarassa. Eivät ne kuitenkaan olleet. He vain halusivat juosta pakoon. Jos heidän kimppuunsa olisi käyty kaupungin ympäriltä ja heitä olisi suostuteltu hylkäämään uskonsa, he olisivat tehneet niin aikailematta, vaikka olivat aiemmin tehneet sopimuksen Jumalan kanssa etteivät kääntäisi selkäänsä. Jumalan kanssa tehdystä sopimuksesta vaaditaan vastuuseen. Sano, ei pakeneminen teitä hyödytä, jos te pakenette kuolemaa tai surmatuksi tulemista. Te saisitte nauttia vain lyhyen hetken sano, kuka voi estää Jumalaa, jos hän haluaa teille tapahtuvan jotakin pahaa tai haluaa antaa teille armonsa? He eivät voi löytää itselleen toista suojelijaa tai auttajaa kuin Jumala. Jumala kyllä tietää, ketkä teistä estelivät toisia ja sanoivat tovereilleen, tulkaa meidän luoksemme. He taistelivat vain vähän ja olivat haluttomia auttamaan teitä. Pelon hetkellä näet heidän katsovan sinuun silmät kauhusta pyörien kuin kuoleman kourissa, mutta vaaran mentyä ohi he tulevat luoksenne terävin kielin, saalista himoiten. Nämä eivät ole uskovia, ja Jumala tekee heidän työnsä tyhjäksi. Se on helppoa Jumalalle. He eivät usko joukkojen lähteneen pois, mutta jos ne tulisivat takaisin, he toivoisivat olemansa erämaassa beduinien luona kyselemässä ohikulkijoilta uutisia teistä. Jos he olisivat teidän luonanne, he eivät taistelisi kuin hetken. Jumalan lähettiläässä on kaunis esikuva niille, jotka uskovat kohtaavansa Jumalan viimeisenä päivänä ja ajattelivat paljon häntä. Kun uskovaiset näkivät joukot, he sanoivat, Näin ovat Jumala ja hänen lähettiläänsä meille luvanneet. Jumalan ja hänen lähettiläänsä lupaus on tosi. Se vain lisäsi heidän uskoaan ja alistumistaan. Jotkut uskovista ovat toteuttaneet lupauksen, jonka he ovat antaneet Jumalalle. Toiset ovat jo kulkeneet matkansa päähän, toiset vielä odottavat, eivätkä he ole pettäneet. Näin on tapahtunut, jotta Jumala voisi palkita hurskaat heidän hurskaudestaan ja rangaista teeskentelijöitä, jos hän niin tahtoo, tai armahtaa heitä. Jumala on anteeksi antava armelias. Jumala käänsi uskottomat vihoissaan pois ilman, että he saavuttivat mitään. Jumalan ansiosta uskovien ei tarvinnut taistella. Hän on voimakas, mahtava. Ne kirjan saaneet, jotka auttoivat vihollisianne, hän toi alas linnoistaan ja heitti pelon heidän sydämeensä. Toiset te tapoitte, toiset otitte vangeiksi. Hän antoi teidän periä heidän maansa, talonsa ja omaisuutensa, ja myös maan, jolla ette vielä ole kulkeneet. Jumala on kaikki-valtias. Profeetta, sano vaimoillesi. Jos haluatte vain tämänpuoleista elämää ja sen ihanuutta, tulkaa, niin varustan teidät ja annan teidän lähteä sovussa. Mutta jos tavoittelette Jumalan ja hänen lähettiläänsä suosiota ja tuonpuoleisen asumusta... Tietäkää, että Jumala on varannut suuren palkan niille teistä, jotka tekevät hyvää. Profeetan vaimot. Joka teistä tekee selvän aviorikoksen, saa kaksinkertaisen rangaistuksen. Tämä on helppoa Jumalalle.